taas. Ole Enne Kuhmon vapis. Jumalan armo ja rauhaa tasapuolisesti kaikille. Ja hyvää joulualusaikaa myöskin. Siellä on ihmisillä monenlaisia kiireitä kuin kuitenkin sinä yönä, kun Jeesus syntyi, niin ei tainnut oikein kovin mukaan monella kiire olla, mutta ihmisiä oli silloin liikkeellä. Ja niin näkyi tänään olevan ihmisiä liikkeellä ja kaikki näytti niin ulkomaalaiselta, kun heillä oli vain silmät näkyvissä. Mutta lauletaan tuommoista laulua tähän ensi alkuun ja katsotaan mikä sitten tästä illasta vielä kehkeytyy. Näin oli joskus meidän laulujen niin nuotteja tuolla netissä ja minä sitten pongasin niitä sieltä ja ajattelin, että tämä on sen kuulunen laulu, että tätä voisi vaikka laulua täälläkin. Itsesi alttiiksi, kuolemalle ja ruoskalle ja vuodatit veresi siellä ristin puulla niin, että me saamme puhdistua. Annoit ruumiisi runneltavaksi, että me saisimme parantua. Ole ylistetty elävä Jumala,
Kiitos Isä pojastasi Jeesuksesta. Siitä rakkaasta pojasta, jonka annoit meidän puolestamme pyhästä ja puhtaasta. Kiitos tästä joulun ajasta, että saamme muistella Jeesus sinun syntymääsi. Oi Herra, ei ne puitteet olleet niin ehkä hyvät ja hienot, kun me ajattelemme. Siellä Maria kärsi kipuja, synnytyskipuja. Kiitos siitä, että kuitenkin hän sai syntyä tänne maailmaan sinun Isä Pyhän Hengen kautta ja synnyttämänä, Jumalan poikana. Kiitos, että saamme häntä odottaa tänne takaisin. Kaipaamme niin jo nähdä hänet. Me ikävöitsemme, niin kuin tässä laulettiin, oikein sydämestämme ikävöitsemme Jeesus sinua. Tule pian. Tämä pimeys jo väsyttää ja kuluttaa meitä. Mutta kiitos, että sinä annat voimat jokaiseen päivään. Tähänkin iltaan sinä olet luonut olla kanssamme ja antaa voimasi ja viisautesi. Pyhän henkesi osallisuuden ja anta niitä sanoja, jotka virvoittavat meitä jälleen kestämään tulevat päivät. Ja jos sinä, Isä, enää niitä meille annat, me odotamme poikasi, me odotamme. Ja Jeesus, rakas, sinä sanoit, että sinä tulet pian. Siitä on jo 2000 vuotta. Isä, milloin? Päästä poikasi tulemaan. Kiitos siitä, että saamme odottaa. Ja se on todellinen odotus ja se ei tule pettymään meidän toivomme. Se riemun päivä tulkoon pian. Ole ylistetty, Herra. Kaikki valtias Jumala, aamen. Käsivarsille, Jeesus, sinun veresi suojaan,
isä sinun kätesi alle parantumaan ja eheytymään. Jeesus, tässä on meidän elämämme. Sinun sanasi vakuuttaa, antakaa se uhrina Jumalalle. Se on meidän järjellinen osa meidän Jumalan palvelusta. Herra, tässä me olemme. Tule sinä ja vaikuta meissä tekeminen tahtominen. Vaikuta tänä iltana Pyhän Henkesi kautta voimakkaasti se, että sinun tahtosi tulisi selväksi meille kaikille ja saisimme isä heittäytyä tuohon ihan kaikkiseen rakkauteen ja sinun ihan kaikkiselle käsivarsille, jotka kannattavat meitä tänäkin iltana. Kiitos Jeesus, että tulet lohduttamaan niitä, jotka lohdutusta tarvitsee ja nostamaan ne, jotka nostamista tarvitsee. Herra, me tahdomme heittäytyä tuohon rakkauteen. Niin kuin matjalle heittäydytään pitkälle, niin samalla kerran heittäydytään tuohon rakkauteen, isä. Pidä sinä meistä huolta. Rakasta meitä ihan kaikkisella rakkaudella tänä iltana Jeesuksen nimessä, isä. Kiitos sinun poikasi uhri kuolemasta. Kiitos siitä, että hän on meidän verin ylkämme. Hän on meidän ylkämme, joka tulee tuuliin ja pilviin noutamaan meitä taivaan kotiin. Ja kaikki jää tänne, paitsi me. Kiitos Jeesus, että olet kanssamme ja siunaa tämän iltaan. Tahdon luottaa viisauteesi, käsi varsilles ne kantaa, heittäytyä rakkauteesi, tahdot parasta vain antaa. Minäkin joskus keskustelen. En mitenkään sillä pröystäile, en ole semmoinen ylihengellinen uskovainen. Mutta minä toivoisin näin, että minä voisin olla aidosti Jumalan ihminen. Ihan tämmöinen, että Jeesustakin pyöriteltiin ympäri ja katseltiin häntä ja hänet havaittiin olemaltaan semmoiseksi kuin ihminen. Ei ollut ollenkaan ylikäyvä ja ei ollut semmoinen, niin kuin joku sanoi, että ylihengellinen vouhottaja, mutta Jeesus oli aidosti Jumalan ihminen. Hänet havaittiin olennaltaan sellaisiksi kuin ihminen on. Ja minusta se on älyttömän hyvä, niin kato, mullahan on etuoikeus sitten, kun välttää tämmöinen tavallinen ihminen. Tavallinen Jumalan ihminen. Minusta se on älyttömän hienoa, että Jumala teki tämän kaiken juuri näin, että ihminen kelepaa tämmöisen. Jos meistä olisi jotakin muuta pitänyt tulla, niin olisikaan Jumala ja alussa tehnyt meidät erilaiseksi. Tehnyt meille niitä ihmeellisiä ominaisuuksia, mutta kun Jumala halusi, että meissä niitä ei ole, koska tämä tomumaja jää tänne, mutta se, mitä Jumala teki meihin ihmeellistä, on myös sinussa ja minussa, kun hän Aadamiin puhalsi elämän hengen. Ajattele Jumalan suuri suulaskelto. Varroin puhaltaa tomukas yhtä äkkiä Aadami Herra ja kahtoo. Huuseja. Siinä hän tajuaa, että mulla on ihan kaikki sun sydämessä. Hän tajuaa, että juuri tuo puhallus, mikä äsken vielä korvissa kaikkuu, se herätti minut. Ja minusta olisi älyttömän ihana, että sinun ja mun korvissa kaikuu siis se Jumalan herkkä henkäys, että hei, minä elän. Ja minkä elän, niin saisi elää sitten Jumalan tahtomalla tavalla. Minun elämäni matkalla huomannut, että Jumala olisi monelle ihmiselle antanut siunauksen. Elämä entinen on mennyt hyvin hyvin pilalle, rikkonaiseksi, on särkynyt kaikki. Ja Jumala laskoo eteen sitten siunatun elämän. Miten hän on suunnitellut? On rukkoiltu ja on käyty vaikka minkälaisia juttuja ja keskusteluja läpi. Ja sitten Jumala laskee eteen siunatun elämän. Niin se ei kelepaa. En mä tommosta.
Mä tahan tehdä tämä erillä tavalla. Mutta on niitä sitten, jotka uskaltaa astua siihen Jumalan suureen siunaukseen. Ja he on kuulleet sen herken. Ei Jumala puhalla meihin niin, että me hajottaa. Ei. Eikä meille kasva siivetseleikkä. Ei. Mutta henki tekee eläväksi. Ja Jeesus sanoi, että ne sanat, jotka minä olen puhunut, ovat henki ja ovat elää. Minäkin vuonna 90 tuli uskoon ja siitä on jo aika monta päivää. Ja Jumala sitten joskus on sanonut näin, että älä murehdi tai huolehdi huomisesta, minä olen jo siellä. Jumala on tekemässä jo huomista meille valmiiksi. Ja me voidaan astua siihen Jumala huomiseen tai sitten sanoa Jumalalle, että sori vaan, mutta en ota sinun siunasta vastaan. Olkoon se nyt tältä päivältä. En uskalla, en taho, enkä ilki. Ja sitten ihmetellään, mikä kumma elämä on. Jeesus toi meille ja jätti meille elämän. Ja jotkut joskus on sanottu, että voi elämän kevät, ja ajattelepa se elämän kevät, kun saapi koittamme ja elämämme ja saadaan aukasta silmät sillä uskon luottamuksella, että Jumala pitää huolen. Eikö olisi mukava tänä iltana kuulisit sen, kun Jumalan henkkäys puhaltelee pitkin korvallisesti. Ei siksi, että tulisi minkäännäköistä vaatimusta. Mutta tarjous. Minä olen sinun kanssasi joka päivä maailman loppuun asti. Jeesus tuli silloin pieneksi pojaksi. Kaikki valtias Jumala, joka oli siellä alussa, kun maailma luottiin. Raamattu sanoi, että maa oli ikivanhastaan olemassa Jumalan sana voimassa. Eli tämä maa on ollut ikivanhastaan olemassa. Sitten Jumala teki ihmisen. Ja jotkut historioitsijat ja jotkut piissat on tutkineet, että noin 6000 vuotta vanha on tämä ihmissuku. Ei pidempään pysty siis olemaan. Ja dinosauruksia ja hirmuliskoja on ollut, koska siellä puhutaan behemotista Raamatusta. Ja kun rupeat katsomaan, niin eipä se olekaan niin hirveän kaukainen niin juttu ollut. Kun juutalainen sukukirjanpito näkyy olevan älyttömän tarkka, mistä pystyy laskemaan kaiken. Ei se olekaan niin hirveän kaukainen juttu, se behemotti. Niin. Mutta kuitenkin Jeesus tuli pieneksi pojaksi tänne. Ja hän eli sen pienen pojan elämän ja eipä arvannut kuule, kun jalkapalloa pelasivat siellä, että jes mä pelaan itse Jumalan kanssa. Kukka ei edes aavistanut, että tuo poika on Jumalan poika. Ennen kuin sitten Jeesus alkoi tekemään niitä ihmeitä, kun Pyhä Henki tuli hänen yllensä. Ja taivasta kuului ääni, tämä on minun rakas poikani, kuulkaa häntä kaikessa. Oli se vähän erilainen juttu, kun Jumalasta puhui taivasta, mitä enkelit ilmestyi paimenille. Minä luulen, että mulla kuule tämä takaa kutri täältä nousisi pystyyn. Ja säikähtäisi. Jeesus tuli tänne ja eli ihmisen elämän, mutta lähti pois ja sanoi jotakin. Heitti sitten jälkeensä tämmöisen aika jännän ajatuksen, jota en oikein kuulu, että olisiko tästä tähän tyyliin kukka ajatellut. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Onko sun sydän ollut murheellinen? Onko se huolia raskauttama? Huolehditko huomisesta? Etkö uskalla astua huomiseen? Etkö uskalla edes elää tätä päivää? Että heittäisit sen jonkin joutavan murehtimisen ja märehtimisen, kun ei me olla märehtijöitä. Heittäisit sen pois ja uskaltaisit astua siihen, että jes Jumala, mä astun tähän. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Se on käskysana, älköön se olko murheellinen.
loistako aurinko, valaiskon kuu, kierräkö maa, pyörikö maa. Jumala on sanonut näin. Ja kun mä sanon, että no, eläkkö sitten olokaan. Niin kai se Jumala pitää huolen siitä, että se sitten ei ole murheellinen. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Siinä on niin kuin se ratkaisu. Jumala pitää meistä huolen. Minun, ja sitten Jeesus sanoi, että minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Eli siellä kotikaunis taivaassa, niin siellä on valtavasti asuinsijaa. Siellä on monta asuinsijaa. Ja jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin, otan teille tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja mihin minä menen, tiesin, että tiedätte. Tuomas sanoi hänelle, Herra, me emme tiedä, mihin sinä menet, kuinka sitten tietäisimme tie. Jeesus sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä, ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Jeesus sanoi, että minä menen valmistamaan sijaa, siis tilaa, asuintilaa, kotia sinne. Siellä kuulin nikkarointi ja pauke kuuluu ja vasara paukkaa ja höylät ja viinat. Ja siellä Jeesus valmistaa asuinsijaa sulle ja mulle. Jeesus heitti sanan meidän keskelle. Ja hän sanoi sitten, kun sanoi, että menkää kaikkeen maailmaan, julistakaa evankeliumia kaikille luodulle, niin hän tavallaan tarkoitti, minä jätän teidät valmistamaan minulle morsia. Minä ylkänä menen valmistamaan morsiolle tilaa, josta minä sitten, kun se on valmis, tulen, josta sitten tulee pihkimisen jälkeen vaimo, valmistakkaa täällä morsia valmiiksi. Ja sinä ja minä uskon kautta me ollaan Kristuksen morsia tässä ajassa. Sitten tulee vihkimisen jälkeen meistä Kristuksen vaimo. Vaimo, joka saa nauttia yljän, josta tuli hänen vaimon morsiamen mies tahdon sanan jälkeen. Eli saapi nauttia siitä taivaan kodista ja siitä ihan uudesta yljän kanssa. Sen jälkeen, kun sanotaan tahdon, missä vaiheessa me sanotaan tahdon? Täällä kun me kihlauttaan Jeesukselle. Sanotaan Jeesukselle, että no tässä mä oon, otan mut. Tai niin kuin se yksi tyttö oli sanonut, että tuu Jeesus mun kanssa jätskille. Ja tuli uskoon siihen. Ja kerran sitten Rahmasto oli julistanut evankeliumia ja puhunut Kristuksen morsiamesta, niin siellä oli vanha mummo hypännyt takapenkistä. Siis mun pikkusen ryppyjä poskiin tullut ja oli oikein iloinen ja hyppinyt sieltä, että meillä oli Kristuksen morsia. Ja joku oli sieltä ompaa aikaa, että hyppinen morsia siihen. Se oli se tyttö pyörähtänyt ympäri ja sanoi, että itsepähän on valinnut. Eli sinä ja minä me emme ole sattuman tuotetta. Jumala on tarkasti jo 6000 vuotta sitten määrännyt, että sinä ja minä synnymme. Ja sinä ja minä kohtaamme. Ja sinä ja minä tullaan lähelle toisiamme. Ennalta määrätty juttu. Ja tarkoitti näin, että me valmistetaan Kristuksen morsianta tässä ajassa. Tämä ei ole kuule mitään kissankupista nuolemista. Tämä on todella iankaikkisuus, arvoa kantava asia, että me pidetään näitä tilaisuuksia. Julistetaan Jeesusta. Ja Raamatun mukaan seurakunta on Kristukselle kihlattujen joukko. Toinen korintolaiskirja, kun luetaan. Ajattele, miltä se tuntuu. Sillä taivaassa jyske kuuluu ja pauke, kun Jeesus tekee meidän tilaa. Rakentaa siellä seiniä. Varmaan on yhtä pitkällä keittiöihin, mitä mulla. Kun minä sitä keittiin ja olen korjaillut, niin koko ajan tämä sama assi pyörii mielessä. Niin minä ajattelin, että tästä on pakko kyllä jottaa miettiä ja jatkoa tänä iltana. Toinen korintolaiskivi otetaan tuosta. Yksitoista luku. Ja toinen jää. Sillä minä kiivailen teidän puolestanne Jumalan kiivaudella. Minähän olen kihlannut teidät yhdelle miehelle ainoalle asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Kukaan meistä nyt niin puhassa?
Joka ikinen, joka on tullut uskoon, on saanut syntinsä anteeksi. Ja sitten kun tulee semmoinen ryppy tai tahra elämä, niin meillä on avoin lähde kaikkia syntiä ja saastaisuutta vastaan, että me saadaan syntimme anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Olen kihlannut teidät asettaakseni Jumalan pojan eteen puhtaan neitsyen. Ei sanottu, että minä asetan Jeesuksen eteen puhtaan luterilaisen kirkon tai helluntalaisen tai vapaakirkon tai ortodoksin tai jotakin muuta. Ei. Ei nyt uskon suuntia, vain ne asetetaan, jolla on usko Jeesukseen. He ovat Raamatun mukaan seurakunta. He ovat se morsian, joka valmistuu täällä ajassa. Ei kirkkokunnat, niitäkin pitää olla. Jotta kävisi ilmi, ketkä koetuksen kestää sun rannalta. Se, että kuulunko johonkin kirkkokuntaan, se ei tarkoita samaa kuin olla uskossa Jeesukseen. Tai sitä, kun on olla Kristuksen morsian. Ja kun me ollaan Kristuksen morsian tässä ajassa, niin morsiolle Jeesus kotiin ja siellä nikkaroi. Ja odottaa hetkeä, jolloin hän saa meidät nostaa kotiin, kun on huone valmis. Jeesus sanoi, että minä tulen, minä menen valmistamaan sijaan. Ja kun mulla on koti valmis, niin minä tuun sitten teidät kahtomaan, että kelepaako. Sitten siellä on joku, jolla ei olekaan häävaatteita täällä. Raamattu sanoi. Jeesus kysyi, että minun pitäisi varten sinä täällä olet. Että sinun ollenkaan sen näköinen kuin minun morsian. Heittäkää ulos juhlista. Morsian nimittäin juutalaisessa kulttuurissa se valmistui. Kuninkaalle kuljettiin morsiani aika moneen mutkan takana. Ja se ei ollut ihan semmoinen yhden päivän juttu, kun morsianta valmistettiin. Ja eikä se myöskään ollut ihan yhden päivän juttu, kun kotia valmistettiin. Oletko huomannut? 2000 vuotta Jeesus on nikkarannut sitä kotia. Ja varmaan keittiökaappia pannut jo paikalle kerkiäinen minna. Että morsiamme saisi kotiin. Niin siellähän nikkaroi ja tässä ajassa me valmistuttaan kohtaamaan Jeesus. Sama on myöskin ne, jotka ovat ennen meitä menneet, niin hekin kuuluu sitten siihen porukkaan. Avattaapa Esterin kirja, tuo aika mielenkiintoinen kirja. Lue kotona sitten Esterin kirja ihan vaikka kokonaan, niin tässä on mukavia ajatuksia. Toinen luku, 5-7. Suusin linnassa oli juutalainen mies nimeltä Mordokai. Jaarin poika, joka oli Siimin poika, joka Kiisin poika ja benjamilainen. Hänet oli viety Jerusalemista pakkosiirtolaisuuteen niiden pakkosiirtolaisten joukossa, jotka vietiin samalla kuin Jenko ja Juudan kuningas, jonka Nebukadnessar Baabelin kuningas vei pakkosiirtolaisuuteen. Hän oli setänsä tyttären Hadassan, se on Esterin kasvatusisä, sillä tämä oli isätön ja äititön. Tyttö oli vartaloltaan kaunis, näöltään ihana ja hänen isänsä ja äitinsä kuoltua oli Mordokai ottanut hänen tyttäreksensä. Minä voin kuvitella, miltä voipi näyttää. Minun silmät nimittäinkin tänne semmoiseen, johon minä sitten kerta kaikkiaan. Sydämeen sattui, kun niin kaunis. Niin, minä sanoin. En tiedä, mitä hän mahtoi ajatella. Kun kuninkaan käsky ja laki tuli tunnetuksi, kun kerättiin paljon tyttöjä Suusanin linnaan, Haagain huostaan, otettiin Esterkin kuninkaan palatsiin Haagain vaimojen vartijan huostaan. Tyttö miellytti tätä vartijaa ja sai armon hänen edessään ja antoi hänelle joutuen hänen kauneuden hoitonsa ja määrätin ravinto-osan sekä 7 vartaa, eikun valio palvelijatarta kuninkaan palatsista ja siirsi hänet palvelijattarineen vaimollaan parhaaseen paikkaan. Nyt alako hyvät valta. Ajattelepa, kun Jeesus kahtelee meitä, hän näkee meidät, että me ollaan hänen morsiamensa. Me ollaan hyvännäköisiä, me ollaan kaunis, kun meidät on pesty Jeesuksen vedellä. Niin meidät Raamatussa on viety parhaaseen paikkaan. Ja sitten jos minusta tuntuu, että mahtaa nämä olla ihan vaikka kirkkokuntia tai seurakuntia tai sitten läsnäolo Jumala eissä. Meillä on paras paikka tässä maailmassa, missä me voidaan ikinä olla, kun ollaan Jeesuksen jalakkaan juuressa ja hänen hoidossaan ja somistettavana. Mutta luettako eteenpäin?
Ester ei sitten puhunut mitään ja Mordokai siellä käyskenteli joka päivä ja kyseli, että voiko Ester hyvin. Ja kun, sitten 12 jää, kun jonkun tytön vuoro tuli mennä kuningas Ahveroksen tykö, sitten kun hänelle oli 12 kuukautta tehty, niin kuin vaimosta oli määrätty, niin kauneuden hoittaa. Sillä niin pitkä aika kului heidän kauneuden hoitoonsa. Ja täällä sitä somistuttava kanoma ryppyntyy. Kristuksen morsian somistuu, vaikka noallakin on ryppy. Ei silläkään ole, että meillä olisi sitten jatkuvan suupielet alla. No, saattaa ne joskus lähestyä korvannipukoitakin ne suupielet, vähän niin kuin ilostakin. Heidän kauneuden hoitonsa 6 kuukautta kului. 6 kuukautta mirha, ei kun 12 kuukautta, 6 kuukautta mirhaöljyllä, toiset 6 kuukautta hajuaineilla sekä muilla naisten kauneuden hoitoaineilla. Sitten meni tyttö kuninkaan tykö, kun 12 kuukautta oli läträtty sitä monenlaisilla asioilla. Minusta tuntuisi aika pitkältä ajalta outoa 12 kuukautta jossain, että joku sipostelisi poskipäin ja jatkuu sitten kohtaisena. Monet ovat väsyneet seurakuntaa. En mä taho ennen. En mä jaksa ennen tätä kauneuden haittaa. Eiköhän tämä jo riitä. Kyllä minä jo laistan sisällä. Mutta sitten kuitenkin Esterille kaikki, mitä hän pyysi, annettiin hänelle mukaan vaimolasta kuninkaan palatsiin. Ja sitten menee kuninkaan palatsiin ja kuningas sanoo, että lautsi, sinä olet niin sievä, että sydämeen sattuu. Miltäpäs tuntuu? Kyllä siellä kuninkaatkin arvosti naisihmistä. Ja sama se on muuten meilläkin, että näin voisi olla. Eli morsian valmistui ja somistettaan oli kaunis tyttö, valtsi, vau. Esteri oli ja joutui kuninkaan linnaan ja tyttö miellytti näin, me luettiin ja sai armo ja kauneudenhoidon. Meille kuuluu myöskin tämä ansaitsematon armo ja me sataa varmasti miellytetään Jeesusta meidän ylkäämme tässä ajassa. Mutta kun siellä oli se palvelija. Sinä ja minä me voidaan olla se palvelija, jota myöskin voisi miellyttää. Koko seurakunta oli minkälainen se hyvänsä. Emme katsottaisi ulkonäköä eikä muottoa, vaan siihen, että Jumala näkee sydämen ja me nähtäisiin vähän samalla tavalla. 12 kuukautta kauneuden hoitoa, se on aika. Ja sitten tapahtuu, niin kuin Luukkaan evankeliumi lukko. Luettaanko Luukkaan evankeliumi 14 lukko? Niin Jeesus sanoi hänelle, eräs mies laittoi suuret illalliset ja kutsui monta. Ja illallisajan tullessa hän lähetti palvelinsa sanomaan kutsutuille, tulkaa sillä kaikki on valmiina. Nyt on tänä iltana jo kaikki valmiina. On pelastus valmiina, mutta kaikki estelle ei nyt. Jumala on valmistanut meille elämää valmiiksi. Se entisen kurjuuden tilalle hän on kattanut meidän ettei jo monia hyviä asioita, että otan mitä nautin. Me sanoin, että ei kertaa. En mä halua. En mä uskalla. Jumala, mä pelkään sun siunauksia. Elä pelkkä, astu rohkeasti niihin. Kaikki rupesivat järjestään estelemään. Ensimmäinen sanoi hänelle, minä muuten ostin Volvon, ei kun Bellon. Minun täytyy lähteä sitä katsomaan. Pyydän, pidän minut estettynä. Toinen sanoi, minä ostin 5 paria kenkiä, härkiä, ja menen niitä koettelemaan. Pyydän sinua, pidän minut estettynä. Ja vielä toinen sanoi, minä otinkin vaimon. Sen tähden en voi tulla. Ja palvelija tuli takaisin ja ilmoitti herrallensa, että tämä silloin isäntä vihastui ja sanoi palvelijalle, mene kiirusti kaupungin kaduille, kujille, tuo köyhät, raajarikot, sokeat, rannat tänne sisälle. Ja ne oli Jumalan miehen ja Jumalan pojan näköisiä, tyttären näköisiä ihmisiä. Kun he ottivat kutsun vastaan ja lähtivät tulemaan. Ja palvelija sanoi, Herra, on tehty mitä käskit ja vielä on tilaa. Niin hän sanoi palvelijalle, mene teille aitovierille ja pakota heitä tulemaan sisälle, että minun taloni täyttyisi. Ja niin edelleen. Ja sitten siellä sanottaa vain, että ei kaikki tule maistamaan sitä illallista, jotka on kutsut. Jeesus nimittäin kutsuu jokaista ihmistä 2 tai 3 antaa etsikkopäivän ja silloin kiinnostaa uskoa ja silloin kannattaa lähteä
Ja minulle yksi ystävä kertoi, kun häntä oli, tai ystävätär kertoi, kun häntä oli kosittu, niin kuinka monta kertaa se oli kysynyt se mies ennen kuin olisi vastannut vaimonsa. Mutta kaikki on valmiina, sanoi Luukas. Jeesus sanoi, että kaikki on valmiina, silloin pitää tämän, niin kuin lähteä häihin ja tulee hetki, että me poistutaan tästä ajasta ja päästään sitten sinne morsiamena. Miltäpä se tuntuu? Mahtaa se Markkuhin näköinen olla kuin huntupäässä. Mutta meidät on täällä ajassa hengellisesti kihlattu Jeesukselle. Luetaanko ilmestyskirjaa? 19. luku. Monet käyvät tätä kirjaa, kun ajattelevat, että sieltä sitä noussua niitä petoja ja muita. Mutta on täällä kauniitakin ajatuksia. 19. Selataan tätä melkein viimeiselle sivulle. Ja 70. Nyt mulla on tullut piirre. 7-9, anteeksi. Niin hyvä käsi alatte itsekään tuonne sitten. Tää 6-5. Valtaistumelta lähti ääni, joka sanoi, ylistäkää meidän Jumalamme, kaikki hänen palvelijansa, te, jotka häntä pelkäätte, sekä pienet että suuret. Ja minä kuulin ikään kuin kansan paljouden äänen, ikään kuin paljojen vetten pauhenan, ikään kuin suuren ukkosen jylennä sanovan halleluja. Hallelujahan tarkoittaa ylistä Jumalaa. Sillä Herra, meidän Jumalamme, kaikki valtias, on ottanut hallituksen. Iloitkaamme ja riemuitkaamme, antakaamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet ja hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Ja hänen annettiin siis sinun ja minun pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaaseen. Miltäpä tuntuu, kuule, kun Jumalan taivaasta tulee sun ja mun ylle puhdas, hohtava liinavaate. Ei ainuttakaan virhettä, koko taivas hiljenee ja katsoo, hei, valtava, miten kauan. Niin sievä, että sydämeen koskee. Koko taivas hiljennee. Pyhä, puhdas, nuhteeton, tahraton, Kristuksen morsian. Kihlattu kansa. Ei ainuttakaan virhettä. Tän Jeesus teki ristin kuolemalla, että hän sovitti meidät Jumalan kanssa. Eikä lukenut meille meidän rikkomuksiamme. Vaan ne luettiin Jeesuksen ylle. Ja otettiin meiltä pois. Se liina on pyhien vanhurskautus. Mitäpäs tähän sanat? Eikö ole kuule Jumala ensi henkäyksestä viimeisen henkäyksen meidän kanssa? Ja hän tahtoo, että me valmistuttaisiin täällä ajassa uskon kautta Jeesuksen. Ei mitään muuta. Ei sinne oikein isoja tarvitse. Tämä teologia on kutistunut nykyään aika pieneksi. Ja jos luet Raamattua, niin siellä sanotaan, että minä sanon teille isät. Muistatko, miten jatkuu? Siinäpä teille on niin miettimistä. Efesolaiskirja 5. Luetaan vielä. Meidän suhteemme Jumalaan. Ja tässä tulee vähän sitä parisuuden neuvokin. Vaimot, olkaa omille miehillenne alamaiset niin kuin Herralle. Sillä mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää. Hän on ruumiin vapahtaja. Ei tarkoita sitä, että Jeesus on diktaattori. Hän on rauhanruhtinas. Hän ei ole diktaattori. Yksikään mies ei saa olla diktaattori, vaan hänen tulee olla rauhanruhtinas perheessä. Rakastaa vaimoja. Pitää hyvästi. Jos vaimo olisi otettu kantaa päästä, niin sitä olisi lupaa tallata. Mutta kun se on otettu kylkilusta, niin se pitää sulkea sylliä ja rutistella ja pitää hyvää. Mutta niin kuin seurakunta on Kristukselle alamainen, olkoot vaimotkin miehillensä kaikissa alamaiset. Miehet, rakastakaa vaimojanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen edestä. Eli tämän mukaan Jeesus on tehnyt sen, että hän kuoli koko seurakunnan puolesta. Ja jossakin oli semmoinen huoneentaulu, missä luki näin, että meidän talossa
Mies sanoi viimeisen sanan. Kyllä, rakkaani. Se on nimittäin suomalaiselle miehelle älyttömän vaikea. Minä olen huomannut tuolla, niin älyttömän vaikea taipua siihen, että nainen kotona sanoo sen viimeisen sanan. Niinpä yksi mies sanokin näin, että meillä vaimo sanoo viimeisen sanan kotona. Ja minä seurakunnassa. Kun se oli puhuja, niin se kato aamenneen lopetti joka kokouksen. Mutta ei Jeesus tullut määräilemään meitä, vaan hän tuli tarjoamaan meille mahdollisuutta. Ja näin pitäisi olla myöskin siellä kotona, että mies ei koskaan tulisi määräilemään, vaan tarjota mahdollisuus. Pitää sitä niin kuin kukkaa kämmenellä heikonta astieta. Kristus rakasti seurakunta, antoi itsensä alttiiksi sinun ja minun edestä, että hän sen pyhitteisi puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta. Saadakseen asetetuksi eteensä kirkastettuna seurakunnan, nyt puhutaan seurakunnasta eikä morsiammesta, vaikka se on morsia, jossa ei olisi tahraa, ei ryppyä eikä mitään muuta sellaista, vaan joka olisi pyhä ja nuhteeton. Samalla tavoin tulee myös miesten rakastaa vaimojansa, niin kuin omia ruumiitaan, joka rakastaa vaimoansa, hän rakastaa itseänsä. Ja joka ei rakasta vaimoansa, ei älyä rakasta itseänsäkään. Jeesus rakasti meitä niin, että hän antoi kuoleman itseänsä. Milloin suomalainen mies taittuu niin paljon, että hän pystyisi antamaan periksi? Katen hän sitten näin. Minä nimittäin yhden ihmisen tunsin, mieshenkilön, joka myöntyi aina rouvan pyyntöön. En kuullut koskaan, että olisi vasta änkyttänyt tai väittänyt tai muuksi kuin eukkokullaksi nimitellyt. Se oli mun isäni. Pieni partana. En koskaan kuulu äitille pahaa sanaa hänen sanovan. Ja muistan, kun sitten isä rupesi peruskorjaamaan sitä meidän vanhaa taloa, niin sanoi, että pitää mamma kullalle tässä tehdä kaunis koti. Vaikka se oli jo kotoa. Ja hän oli kuitenkin jo sitten lopulta 60-vuotias silloin. Ja silläkin on puhuttu. Voi kulukkissa leperteli ja silitteli hiuksia ja taputteli olkapäälle. Näin Raamattu opettaa, että Jeesuskin ohi kulukkissa haluaa sivasta meitä. Mutta siellä naulojen palke kuuluu taivaassa ja valmistetta sulle ja muille kotiin. Että meillä kaikilla olisi tilaa. Sovittaisi sinne. Ja minä uskon, että me sovittaisiin. Eiköhän lähde kipi taivaan kotia kohti. Sanottaa Jeesukselle, että hei, tuu mun elämään. Jos ei ole vielä tullut, ja kiitos, että annat meille meidän syntimme anteeksi. Ja Herra, ei me aina ole osattu olla niin onnistuneita. Ja joskus on osattu olla epäonnistuneitakin, mutta kiitos Jeesus siitä, että saadaan heittää tämän elämän riekalleet sinun käsiin. Ja usko siihen, että sinun on tullut pitämään meistä huolen. Etkä anna meille mitä pahaa, vaan sinun tahtosi, hyvä tahtosi, tahtosi johdattaa meitä. Auta, että me vastustelisi, emmekä välttelisi ja kiertelisi sinun tahtosi toteutumista, vaan hoita sanoa, että tapahtuukoon se täällä maan päällä, niin kuin se tapahtuu taivaassa. Herra, me annamme itsemme eläväksi Jumalalle otolliseksi uhriksi ja kiitetään siitä, että sinä otat meidät vastaan ja pidät meistä hyvää huolta. Rohkaise meitä astumaan uuteen huomiseen sinun kanssasi. Sinun kanssa me voimme vain onnistua. Jeesuksen nimessä siunaa jokainen kuuntelija, siunaa meidän joulumme ja myöskin heidän joulu, jotka kuuntelee ja ovat paikalla täällä ja myöhemminkin kahtoo. Jeesus, opeta meidän muistamaan, että sinä tulit sitä varten, että sinä kutsuisit kansaa Jumalan luokse ja kutsut myöskin morsiamme valmistajat meidät julistamaan evankeliumia. Sinun morsiammesi voisi tulla hääjuhlaan. Mitkä häät ne on, jos morsian puuttuu? Jeesus, kiitos, että lasket semmoisen syvän vapauden ja
kaiken vaatimuksen otat ihmisiltä pois. Uskovilta ihmisiltä, että me ei vaadita itseltä eikä toisiltamme, vaan uskalletaan luottaa, että Jumalan armo kasvattaa meitä. Jeesuksen nimessä, Isä, vapauta meidät turhasta ja määrästä syyllisyydestä ja pelosta. Amen. Jos minä laulan tähän yhden laulun, kodin kauniin taivaassa Jeesuksen kanssa sain, ja Erkki tulee sitten viemään tämän tilaisuuden loppuaan menneen ja pitää sitten väkevät rukkoukset tai sanoisit, että heippa sikunnastus. Minä toivotan puolestani hyvää jouluaikaa vielä, niin lopetanpa minä sitten tämän videon kuitenkin. Niin minä kokeilen laulaa yhden laulun teille ja heitän tämän puhelimen tähän, niin se ei tunnu liian pahalta. Osa.
No niin, Jumala, armo ja rauha minunkin puolestani. Minua todella kanssa, niin kuin Markkukin puhui, niin ilahduttaa se, että Jumala ei vaadi meiltä yhtään mitään. Mutta hän tarjoaa meille. On se niin valtava asia, että kun me ymmärrettäisiin Jumalan sana, että siellä ei haluta tuomita meitä, siellä ei haluta vaatia meitä, eikä sieltä halua viedä meiltä iloa pois, vaan halutaan antaa. Ja kun Jumala on meidät tehnyt, niin hänhän teki meidät omaksi kuvakseen ja siksi, että me oltaisiin Jumala ilona. Mutta kun hän on niin rakastava Jumala, että hän on meille oman tahdon valita, halutaanko me se hyvä vai ei. Ja sitten kun on se toinen puoli, joka on se maailman taitavin valehtelija, kun se on alusta asti sitä ollut ja se on tuhansia vuosia opetellut ja itsellä ei ole enää mahdollisuus saada omia virheitä anteeksi, niin se valehtelee meillekin kaikenlaista. Ja yksi semmoinen, mitä se meille valitsee, että sanoo, että no onkohan se nyt Jumala ihan todella sanonut noin. Ja laittaa meidät epäilemään niitä Jumalan tarjouksia, niitä ihanuuksia, mitkä Jumala on meille varannut. Niin epäilemään ja viemään sen ilon pois meiltä, minkä Jumala on tarkoittanut ja halunnut meille lahjana antaa hänen armostaan Jeesuksen sovitustyön kautta, niin voi kun Pyhä Henki saisi poistaa peiton meidän silmiltä. Me näkisimme tuon käsittämättömän armon ja rakkauden, minkä Jumala on meille varannut. Ja tämä Raamattu on siinä mielessä ihana kirja, että Jumala haluaisi varjella meidät tämän sanan kautta, Pyhän Henkensä kautta, niiltä ongelmilta, mikä tulee, kun me hyljetään Jumalan antamat ohjeet. Ja toki tämä liha on liitossa, tämä on tomuva ja tämä jää tänne. Maasta on tullut ja maaksi jää, tämä ei peri Jumalan valtakuntaa. Ja tuossa kun Markkukin toi sitä puhaltamisesta, niin minä tässä luen sen täältä ensimmäisen Mooseksen kirjan toisen luvun 7. jakkeesta. Niin kun Jumala loi meidät, niin silloin Herra Jumala teki maan tomusta ihmisen ja puhalsi hänen sieraiminsa elävän hengen, niin ihmisestä tuli elävä sielu. Tätä henkeä, minkä hän on meihin puhaltanut, siis me erotaan täydellisesti kaikesta muusta Jumalan luomasta, että meissä on Jumalan henki, joka kaipaa Jumalan yhteyteen ja se ei kuole. Se on elämän henki, joka elää ikuisesti. Ja Jumala sitten vielä Jaakobin kirjeen 4. luvussa 5. jae sanoo, että hän kateuteen asti halajaa sitä henkeä, jonka hän on meihin pannut. Ja nyt kun me oikein aletaan miettimään tätä Jumalan, miten hän halajaa sitä henkeä, niin miten hän omalta puoleltaan on tehnyt kaiken valmiiksi. Että me kerran oltaisiin siellä hänen kanssaan iloitsemassa ja riehuitsemassa, missä ei ole enää kyyneleitä, ei ole kipuja, ei ole sairautta, ei ole yötä, ei suututa, ei tarvitse haikailla mitään. Kaikki on täydellistä, kun me saamme olla Kristuksen morsiamena perillä. Niin hän on tällä sanassa niin valtavan ihania lupauksia meille antanut, vaikka tämä liha, mikä meillä on mukana, mikä on tomuva, niin se ei ymmärrä, eikä tule ymmärtämään. Mutta kun Jumala armossaan saa meidän hengellemme kirkastaa tuon sanoman, minkä Jeesus ristillä meille sovitti, maksoi meidän syntivelkamme. Ja kun ei tämä taivas tie ole vaatimusten tie, tämä antautumisen tie, kun voi kumpa minäkin saisin enemmän ja enemmän antautua ja sanoa, että Isä, tässä minä olen tapahtunut, kun on sinun tahtosi. Ja se on aina turvallinen tahto.
Ajatelkaa, hän on herrojen herra. Hän on kuningasten kuningas. Hänellä on ihan kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ei yhtään jää toisille. Yrittäjiä kyllä on, jotka haluaa sitä valtaa ottaa. Niitä on vaikka kuinka paljon. Meidän oma lihaakin on aikamoinen, että kun minä tiedän tätä, niin voi kun tämä on hauskaa. Mutta silti se isätahdon tie on se syvimmän rauhan ja levon tie. Mutta niin kauan kuin tämä on tämä lihamöykky meidän matkassa ja tämän kanssa kuljetaan, niin meillä on taistelu hyvän ja pahan välillä. Ei täällä ole tullut semmoista tietä, me joka ikinen se tiedetään, että täällä oltaisiin valmiita. Mutta me myös tiedämme sen, että kun me pysymme Kristuksessa, luotamme häneen, hänen armonsa ja sovitustyöhönsä, me kerran saamme olla siellä, missä ei ole tätä vajavaisuutta. Me saamme iloita siellä morsiamena, jossa todella on suurimmat häät, mitä koskaan on ollut ja mitä koskaan tulee olemaan. Ja saamme aina olla Herran kanssa. Ja kyllä kun ilmestyskirjastakin luetaan, mitä siellä sitten on, niin kun siellä on kaikki, ja ajatelkaa, että kaikki valtias Jumala, jolla on kaikki valta taivassa ja maan päällä, on Herrojen Herra. Itse pyyhkii kyyneleet pois meidän silmistä. Iloitsee siitä, että me saatiin ottaa vastaan tuo armo ja lunastus, mikä Jeesus meille hankki. Niin meillä on niin valtava sanoma tuotavana tämmöisenä aikana, kun ihan pikkusen alkaa näyttää siltä, että pärjääkö hän enää näille ongelmille, mitä ne on sielunvihollisen houkutuksissa saaneet rakentaa. Esimerkiksi koronakin, sekin taitaa vähän muunnella ja mitä kaikkea sitten tulleekään, mutta kun saa olla Jeesuksen kanssa matkassa. Niin ajatelkaapa nyt oikein tarkasti mietitte, että kun meillä on niin rakastava isä, niin valtava herrojen herra, kuningasten kuningas. Ja minultakin aika paljon näitä hivuksia on tältä päästä lähtenyt, mutta yksikään ei ole lähtenyt hänen sallimatta, hänen tietämättä. Kuinka tarkka huolenpito hänellä on. Ja niin kuin psalmi 139 sanoo, että hän tietää jo minun ajatukset ja myös sinun ajatukset kaukaa. Eikö ainuttakaan sanoa minun suussa jotain, ei täysin tiedä. Ja menen minä mihin hyvänsä, niin aina hän tietää. Niin voiko turvallisempi olla kuin hänen kanssa? Kyllä nämä tunteet myllertää niin kauan kuin tässä lihassa ollaan. Kyllä minä hyvin monasti tästäkin sanonut sen, että kyllä Jobkin tiesi, että ne uteet myllertää. Hän oli hurskas mies, mutta Jumala salli sieluvirrosen kiusata. Nyt meidän pitää aina muistaa, että Jumala ei kiusaa, vaan meidän lihamme ja himomme ja sieluvihollinen haluaa sen ilon riistää, mikä meillä on Kristuksessa, niin Jumala sallii joskus koitella meitä näiden kiusausten kautta, mutta hän ei jätä meitä. Siellä on sanassa selkeä lupaus, että vaikka me oltaisiin uskottomat, pysyy hän kuitenkin uskollisena, sillä itseänsä kieltää hän ei saata. Ja kun ajatellaan Joppia siellä, niin vaimokin jo sanoo, että kirova Jumala ja kuole pois. Niin ei siellä Jopilla niin kovin hyvää ollut, kun oli perhe mennyt, minun omaisuus mennyt, terveys ja vielä ystävätkin vähän vinnoilee. Ja silti Job sanoo, ja me saamme sanoa Jeesuksen omina, minä tiedän, minun lunastajani elää. Ja sitten kun tämä nahka on yltäli raastettu, saan minä nähdä hänet eikä vieraana. Siellä ei enää ole kipuja, ei murheita. Toki Jumala siunasi Joppia sitten runsaasti jo tässä ajassa. Mutta meidän tulee aina muistaa, että tämä hetki, mikä me täällä eletään, se on aivan käsittämättömän lyhyt, kun verrataan sitä ikuisuuteen, kun ensimmäinen 1000 vuotta, kun on ylistetty Jumalata, niin on alakusoitto, niin pinnapin mennyt. Ja kun on vielä monta muuta uutta laulua laulamatta, niin sitä kestää sitä iloa ja riemua. Se on ikuisuus vailla minkäänlaista vaivaa. Ja tämä on Jumalan tahto. Se on hänen tahtonsa, ystävä rakas sinun kohdalla, minun kohdalla ja joka ikisen ihmisen kohdalla. Se ei yksikään ole jäänyt siitä Jumalan tahdosta ja suunnitelmasta ulos. Mutta tämä kaikkivaltias Jumala on niin rakastava Jumala, että antoi sinulle ja minulle oman tahdon valita. Ja
Minun on ihan 100% varma asiasta, jos peiten poistetaan silmiltä ja nähdään iankaikkinen kadotusero Jumalasta ja nähdään iankaikkinen ilo Herralla taivaassa, minkä meille Jumalan sana ilmoittaa pyhän henkensä kautta, niin me juostaan niin kiireesti ristin luokse kuin ikinä voi, että anna minun syntini anteeksi ja kirjoita minun nimi elämänkirjaan, että minä saan tulla häihin. On se niin valtava, ihana ja ajatelkaa, kaikki valtias Jumala on tullut näin ihanan kirjan kuin Raamattu. Ja voi kun se Jumalan pyhä henki saisi hänen armonsa kirkastaa meille, että tämä ei ole kieltojen kirja. Tämä on tarjousten kirja. Ja mitä tarjousten takana on iankaikkinen elämä Jeesuksessa Kristuksessa. Ja vaikka tämä maailma on aina ollut semmoinen, että se pilkkaa uskovia, se johtuu siitä, kun uskotaan tämä sielunvyöräisen valehtelun. Jos me saataisiin käsittää, mitä Jumala on tarkoittanut, niin me ei kyllä yhtään kertaa sanottaisi, että miten rakastava isä voi olla tämän. Ei isä ole tehnyt meille kuin hyvää ja hyviä suunnitelmia. Mutta meidän oma valintamme tuo ongelmat. Ei niitä tule Jumalalta meille ongelmia. Hän on rakastava isä. Ei hän ole luonut paratiisia tänne langenneeseen maailmaan, kun ihminen valitsi ja hylkäsi Jumalan tahdon tien. Ei hän tänne ole sitä luonut. Mutta Markkukin kun sanoo, miten siellä naputetaan, vähän nyt naulolla tai tehdään miten hyvänsä, mutta hyvää tehdään ja täydellistä. Ja siellä ei sitten ole syntiä. No sitten sinä saatat ajatella, että no miten tässä sitten on näin voinut käydä. Se on ollut tämä paha vapaana. On käärme tullut ja pettänyt. Langennut enkeli, ihmisen. Mutta Jeesus meni ristille. Ja hän oli 3 päivää haudassa, mutta ei hän työttömänä ollut. Hän lähti sinne tuonella ja kävi hakemassa ne avaimet sielunvyöhöltä pois. Ei silloin ennen avaimia. No joo, Jeesuksella. Ja sitten kun se aika tulee, että Jeesus hakee omansa taivaan kotiin, niin ovi pannaan lukkoon ja sielunvyöhön on siellä lukon takana. Ja niitä kun ei saa kukaan mua kuin Jumala, Jeesus. Ja hän ei ole enää sitten kiusaamassa. Totta kai jos me tarkasti mennään, niin siellä tulee 1000-vuotisen valtakunnan jälkeen hetki, että hän on vapaana ja taas menee se kaasi. Mutta sitten, sen jälkeen kun ikuisuus alkaa ja kaikki ihmiset tuomitaan tekojensa mukaan, tai ihmisen teot tuomitsee hänet, niin sitten tämä sielunvyöhyinen pannaan sinne lukon taakse ja sieltä ei pois pääse. Sitten me saamme iloita siellä täydellisyydessä. Mutta luetaanpa sieltä, mitä tuo Daavid on virressään sanonut meille 40 psalmissa, niin kun hän sanoo näin: hartaasti minä odotin Herraa, ja hän kumartui minun puoleeni ja kuuli minun huutoni. Hän nosti minut ylös turmion kuopasta, lokaisesta liejusta, ja asetti jalkani kalliolle. Hän vahvisti minun askeleeni. On tämä ihanaa, kun Pyhä Henki saa näin niitä laittaa tänne psalmeja ja miten saa ylistää Jumalaa. Ja sitten ajatelkaa, mikä ihana asia. Hän antoi minun suuhuni uuden virren, kiitoslaulun Jumalallemme. Sen näkevät monet ja pelkäävät ja turvaavat Herraan. Siis Jumala antaa kiitoslaulun meille. Ja kyllä minä olen sitä mieltä, kun saan uskossa olla ja on niitä pilvisiä päiviä ja aurinkokin paistaa välillä ja välillä saa oikein kokea Herran läsnäoloa, niin kyllähän se kiitoslaulu pulupua, ei sille voi mitään. Mutta sitten sitä harmaata päivää ei ole enää siellä kotona. Ne on vain ne päivät, milloin todella kiitetään ilman pienintäkään vajavaisuutta Herraa. Autua se mies, joka panee turvansa Herraan. Eikä käänny ylpeiden puoleen, eikä niiden, jotka valheeseen eksyvät. Ja valhe on se, että onko se Jumala todella sanonut. Jumala on todella sanonut, että minä rakastan sinua. Se on Jumala sanonut, hän on tehnyt kaikkensa, että ei meidän tarvitse joutua kadotukseen. Jumalan puolelta tie on valmis ja auki tänä päivänä. Nyt on vielä armoaika tänä päivänä. Ja yksi Herra tietää, milloin armoaika päättyy, mutta kyllä Jeesus pian tulee ja hakemaan morsiamen kotiin. Herra, minun Jumalani, suuret ovat sinun ihmettekosi. Ja sinun aivoituksesi meitä kohtaan ei ole ketään sinun vertaistasi. Niitä minä tahdon julistaa, niistä puhua. Niiden paljous on suurempi kuin luetella taidaan. Siis todella Jumalan ihanuuden
määrät on, ja laadut on paljon suuremmat kuin mistä voi kertoa. Ja tällä vajavaisella sanavarastolla, mikä Suomessakin on, niin ei niistä voi kertoa kuin pikkusen pinnasta jotakin. Ne on niin syvät ne Jumalan arvot ja hänen rakkautensa ja hänen armonsa ja anteeksi antamuksensa. Ja voi kun me ymmärrettäisiin, minä ihailen aina kun Markusta kuuntelee, kun hän sanoo, että ei täällä ole vaatimuksia, täällä on tarjouksia. Ja valtavia tarjouksia, kun on vielä ilmaisia ja lahjaksi. On se ihana valtava. Kaikki valtias Jumala haluaa olla meidän kanssa. Näihin meidän omiin tekoihin, teurasuhrin ja ruokahuuriin sinä et mielisty. Minun korvani sinä avasit, polttouhri ja syntiuhri ja sinä et vaadi. Siis Jumala ei vaadi meitä mitään. Voi kun jos se olisikin jossakin, että se olisi meidän yrittämisen takana, niin meitä olisi aika paljon meitä yrittäjiä. Mutta kun se on lahja ja se on armosta. Kaikki on valmiina kun, niin kuin tarjottuna, että haluatko sinä saada syntisi anteeksi. Haluatko sinä päästää minun sydämeen. Ja voi kun se on ihana laulu se, että sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asun. Avaa rakas ystävä sydämesi Jeesukselle ja sanoo, että tule asumaan minua. Pesee minun sydämeni. Pyyhi pois minun syntini. Kirjoita minun nimeni elämän kirjaan. Niin se on rukous, johon vastataan heti, kun se lähtee sydämestä. Eikä etsitä sillä ajallista hyvää. Etsitään sillä Jumala ja hänen vanhurskautta. Kyllä se Jumala saattaa antaa meille vanhan Toyota-rämän taikka, millä kuljetaan päästään paikasta toisiin. Ja jos se kahto, että tuo Erkki-pojan ylpeys kestää, niin saattaa antaa pikkusen vaikka Audinkin sitten vielä. Ja jos se koituu Jumalan kunniaksi, niin saattaa antaa vaikka sen Mersun, mistä me aina ihannoidaan mukaan, että se olisi parempi kuin muut. Mutta ei se Mersu sinun vaikea minua onnelliseksi, tee vain Jeesus. Ja jos se tekee meistä ylpeä, niin eihän Jumala meille ongelmia anna. Se antaa sen verran, mitä me kestetään. Mutta sen ikuisen elämän nimen hän kirjoittaa elämänkirjaa, kun me nöyrymme ja pyydämme syntimme anteeksi. Sen parhaan hän antaa aina. Siinä hän ei tingi. Mutta ei hän anna meille ongelmia, että me kiinnitytään tähän ajalliseen. Hän rakastaa niin paljon, että meidän sydän on kiinnittynyt häneen, joka saa aina olla hänen kanssaan. Sitten täällä sanotaan näinkin ihan sitä, ja sinun tahtosi minun Jumalani, niin minä teen mielelläni. Ja sinun lakisi on minun sydämessäni. Minä julistan vanhurskautta suuressa seurakunnassa. Katso, en minä sulje huuliani. Sinä Herra sen tiedät. Minä en peitä sinun vanhurskauttasi oman sydämeni, vaan puhun sinun uskollisuudestasi ja avustasi. Minä en salaa sinun armoasi ja totuuttasi suurelta seurakunnalta. Vielä hän pyytää, että sinä Herra, älä sulje minulta laupeuttaa sinun armoasi ja totuuttasi, varjelkoon minua aina. Niin nöyrin sydämin, kun mennään ja pyydetään, että varjele minua. Ja mikä ihaninta, niin kuin Markkukin sanoi, että hän on joka päivä meidän kanssamme, siis minun kanssani maailman loppuun asti. Hän ei jätä, ei hetkeksikään. Ei aina tunnu siltä, mutta hän kantaa sylissään, kun oikein pimeätä on. Hän ei jätä, sillä hän on uskollinen. Ja hänen armonsa riittää niin kauan kuin armon aika on. Mutta tulee päivä, jolloin tämä aika päättyy. Joko meidän luonnollisen kuoleman kautta taikka Jumalan aikataulut täyttyy ja alkaa sitten nämä ajat, mitkä jo Raamattuun on kirjoitettu. Mutta ystävä rakas, Jumalan seurassa ei tarvitse pelätä. Me saamme olla turvallisella mielellä, sillä hän on meitä varjeleva. Ja jos ajattelee sitä, että nämä inhimillisesti, kun niitä aina silloin tällöin ihmiset näkee ja muutakin, niin en tiedä kuinka paljon tässäkin huoneessa on niitä suojelusenkeleitä. Hänen hengensä kautta meitä varjellaan, meitä suojellaan. Ja ihan sieltä armeijan ajalta nyt kerron yhden suojeluenkelin varjeluksen. Se armeijan homma oli niin säännöllistä, että se unituppasi tulemaan kello 11 illalla. Olpahan autorasissa tai ei. Ei silloin ollut väliä. Ei olisi saanut varttituntia ajaa siihen aikaan autolla. Sitä oli silloin tällöin heräsi missä sattui.
Mutta kerran heräsin sillä, että oltaisiin noin 5 metriä puukaiteen päähän sulla autoissa. Ja sen muistan, kun tajusin, että nyt tulee peltisepälle töitä, no ei kyllä tullut. Auto kylki jäi siihen, oikea kylki jäi siihen kaiteeseen ja etupyörä on selän takana takapenkillä ja ratti repesi kässiin ja lenti tie ylite toiseen kaiteeseen. Ja sitten jos sieltä autosta olisi lähdetty kahtelemaan, että siellä 1,5-metrinen muovinukke olisi ollut jossakin, niin ei missään rutistumatta, ei missään. Kojelauta oli tästä sivulta ja etuovi 15 senttiä kyljen päällä sitä minun puoleisesta sivusta ja pieni luusi jalasta pois ja lievä aivotärräys. Ensimmäisenä tuli sairaanhoitaja pysähtyi siihen, että auto on tuossa, että tiedätkö montako on kuollut, että kaikkihan on kuollut, ketkä tuota tässä oli. Mä tässä kävelin ja minähän tuota ajelin, niin sanoi, että ei tässä paikalla saa pilkata. Että tämä on vakava paikka. Mä sanoin, että joo, mä nykäsen tuon housun lahkeen ylös, että kyllä sieltä verta tulee, että minä siellä olin. Niin se, että voiko tämä olla totta? Mutta silloin, kun ei ole aika lähteä, niin ei lähetä. Mutta jos on aika lähteä, niin pikku napsaus, niin minua ei enää ole. Yksi verisuoni katkii päästä, niin minä tuonne penkkiin asti pääsen. Se on kerrasta lähtee. Niin me olemme niin turvallisissa käsissä. Voi kun minun sisimpäni oppisi luottamaan Jumalaan enemmän ja enemmän. Minä tiedän, että hän on kaikki valtio. Mutta minun vasta kehitysvaiheessa oppisin, että minä oppisin luottamaan. Ja sitä minä pyydän taivaaiseltä. Anna minulle mielenlaatu, että minä luotan sinun sanasi lupauksiin. Minä tiedän myös sen, että minun nimi on elämänkirjassa. Vaikka vanha Aatu tuossa luokapäällä kuiskaa, että muistatko, kun teit semmoista, niin eihän sinusta ole Jumalan lapseksi. Jeesuksen veri pesi pois ja ei ole Jumalan kirjossa. On turvallista olla hänen kanssaan ja nyt me yhdessä rukoilemme. Kiitos rakas taivaallinen Isä niistä ihanista sananlupauksista, sinun rakkaudestasi, sinun armosta, sinun lunastuksesta. Kiitos, että sinä olet jokaisen kanssa, joka tänäkin iltana kuuntelee ja sinä voit vaikuttaa siellä yövuoteellakin, että se peite poistuu silmistä. Saa nähdä tuon valtavan rakkauden ja tulevaisuuden sinun seurassa. Kiitos, että siunaat jokaista omaasi, että voisimme varjeltua kaikilta sielunvihollisen houkutukselta. Ja tänä aikana minun kaikki laittomuus pääsee valtaan, niin saamme turvallisin mielin olla sinun kanssa. Sinut sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja sinun sanasi on aina muuttumaton. Laistakaan ei katoa pieninkään piirto, eikä sitä sinun sovitustyöstä katoa pieninkään piirto. Puhu Pyhän Henkesi kautta tällä paikkakunnalla, että tulee tulevaisuus ja toivo, tulee sisältö elämään sinun kanssa. Tänä päivänä myllertää, mutta kerran se vajavaisuus loppuu ja saamme aina olla Herran kanssa siellä, missä ei ole kuin iloa ja riemua Herrassa. Kiitos, että siunaat Kuhmon paikkakunta, että mahdollisimman moni saa iloita ja löytää Jeesus sinut pelastajana, sovittajanaan, herranana ja rinnalla kulkijanaan, sylissä kantajana. Kiitos ja kunnia sinulle kuuluu kaikesta. Aamen. Kiitoksia Erkki. Hyvistä sanoista. Lohdullisista, rohkaisevista, nostavista. Tällainen, en tiedä miten tämä männee ihan tarkasti, mutta kokeillaan miten tämä männee. Kaiken sulle antaisin, sun kätes suojaan sulje minutkin. Lähde oot riemun, lähde elämään, hälvennät synnin, varjon synkeän. Huutoni kuulet, tuskan karkoitat, Herrani Jeesus, kurjan armaa.
Herrani Jeesus kurjan armahtaa. Kun kiusaaja taas uhkaan mua suojelee, kuolosta auta, johda perilleen. Sä yössä tähden lailla mua opastaa, kanssani kuljet, olet turvana. Lähde oot riemun, lähde elämän, hälvennät synnin, varjon synkeän. Huutoni kuule, tuskan karkoitaat sä Herrani Jeesus, kurjan armahtaa. Riemuitse sielun myhdy kiitokseen. Nyt vaietkoon jo itku, virsi hautuas. Soikoon kohta, saapu kuningas. Lähde oot riemun, lähde elämän. Hälvennät synnin, varjon synkeän. Eikö ollut kaunis rukouslaulu? Mm-hmm. Osasin vielä laulaa sen kauniisti, mutta ei tähän muuta voi sanoa kuin, että aamen. Ole Jumalan suojaa. Hän antaa enkeleilleen käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. Myöskin sillä oman tahdon tiellä, jos olet sinne ottanut askel. Eihän kukka ole koskaan sulle näin sanonut. Hän antaa enkelilleen käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. Ja se on totta. Niin. Ellei Jumala olisi antanut varjelusta meille oman tahdon teille, niin moniko meistä eläisi? Mutta Jumala haluaisi, että me tultaisiin sieltä Jumalan tahdon tielle ja ymmärrettäisiin se, että Jumala on siunauksen Jumala ja hän on laskenut sinun ja minun eteen siunatun elämän. Jos me emme halua ottaa se vastaan, astu rohkeasti Jumalan suunnitelmiin. Sitä on rukkailtu monien kanssa ja minä olen huomannut harmikseni, että sitten he eivät uskalla kuitenkaan, kun Jumala antaa vastaan. Saako Jumala avartaa meidän sydämme? Ja sinä, joka sairastat siellä, minä toivon näin nyt, että voisit koskettaa sitä kipeätä kohtaasi. Jotenkin koen näin, että tehdään tällä keinoin ja laske käteesi sen kipeän kohan ylle. Jeesuksen nimessä, Isä, tuomme nämä sairastavat ihmiset sinun eteesi, Herra. Pyydetään sinun läsnäoloa, sinun kosketusta. Niin, että tuo sairauden valta ja voima voisi murtua. Ja Jeesus, sinun päälläsi oli rangaistus, että meillä terveys ja eheys olisi. Ja sinun haavaisi kautta me olemme parannetut. Herra, laske parantavan voimasi siellä sairaiden ylle. Ja auta niin, että terveys sinun ruumistasi virtaisi ihmisten elämään. Jeesuksen nimessä olkaa siunatut. Amen. Joo, hyvää joulun odotusta teille, että joulun jatkoa ja me lauantaina kokoamme tässä aikana.
ja live-video tulee sitten. Olethan siunattu. Jeesuksen nimessä, amen.